suuti siinä on, siinä ei oo suutinta. Mut siinä ei oo suutinta, niin se kulkee 300. Ja mulla on syksi niis lähettää mail. Mut sinne ei oo pääsy jos sun valvoo. Baby flow, tiedä mä mitä ku ei. Se kun kävelis sisään niin ne sanokaa. Kun kävelis sisään niin ne sanokaa. Nykyään ne tajuu et ne vipoo mitä ku veits. Jos mä vatta siihen ja menin sen jälkeen meil. Ollut vatta et mennyt mulle ole niinku crazy. Mut sun pikkari jää over. Olet sick, mä flippa jos mä olen sekaisin kun kello on kuus. Mulla on likaset, mulla karit mun kello on uus. Sodan pikaset, smoukit mun eteen. Se puta levisä, oot vitu hefe. Sano silti hätä auki helve. Mun pelat mout niinku pele 5K. Nevi tekee alat moukku ku Ali. Ne sanoo nevi sul on likamani. Ota mun avaa suuhun, valli vali. Raipi ei enää muutu, et sun takiin. Jouhaa! 4 tahti. Onko 4 tahti sittenkin se ylimahti?